wishing we had. Wishing me to call you when you turn me on. The way you tell me you want me down. Okei, no niin, siis vihdoin mä saan tehtyä tän videon, jota te ootte ottanut ihan super paljon. Mä oon vähän sellainen perfektionisti, että mä oisin halunnut, että tää kämppä on niinku ihan täysin valmis. Siksi mä oon niinku viivyttänyt tätä, mutta mä nyt oon huomannut, että mä en oo saanut tässä parissa kuukaudessa mitään aikaisiksi täällä. Esimerkiksi tuolla vessassa mä voin kohta näyttää, niin siellä vielä muutama kaappi silleen repsottaa ja tiedätkö, kun on rempannut pitkään, niin sitten niihin sellaisiin pieniin epäkohtiin silmä tottuu ja sitten sitä korjausta vaan viivyttää ja viivyttää. Joten tämä kämppä on melkein valmis, ei todellakaan täysin valmis, mutta ihan sama, vaikka tämä ei ole nyt ihan täysin valmis, niin näytän tämän silti. Let's mennään! Edes ollaan, tuossa on ulko-ovi, tää on vaatekaappi. Ja sitten tuolla vielä lasten erityistilaa, että vessaan siellä, missä Pellu kuvaa, niin siellä on olohuone. Nyt mä en täysin selittelee tässä, että mitä kaikkea tässä on aikaisemmin ollut blablabla, koska sit mä oon tehnyt aikaisemminkin videon. Ja käykää kattoo ne, te näette siitä sen alkuperäisen kunnan. Eli täällähän on siis vessan paikkaa siirretty, keittiön paikkaa siirretty, tänne on rakennettu väliseiniin blablabla. Niin ne kaikki muut löytyy tuossa toisessa videossa. Ja tänne kattoon, niin sieltä puuttuu vielä kattorosetti ja nämä sähköjutut, niin ne menee piiloon vielä. Mutta täällä on ihan tällaisia yksityiskohtia, kun tuolkin on toi pyöreä. Sinne tulee vielä valo. Niin tonne siis. Sitten tulee kaikkea ihan tällaisia pikku yksityiskohtia. Mm. Ja mä siis rakastan tällaista niin vanhan ja uuden modernin yhdistämistä, että siksi nämä kattokruunut. Siis nämä saumat on nyt ihan kauhean likaset, koska mä en uudistanut niitä. Että joo, jos otatte valkoisen marmorin eteiseen valkoisilla saumoilla, niin niitä saa hinkata joka viikko. Et mä oon jopa miettinyt, jos nämä saumat pärjäs kokonaan joskus jollakin tummemmalla sävyllä. Niin, nyt mennään tänne kylppärivessa-osioon. Eli tää, toi kultainen sadevesisuihku, joka on siis tehty uppona. Kattolamppu vielä puuttuu, mutta täällä on ollut Next Weekskin paloa, niin siksi tääkin on sellainen juttu, kun valo löytyy, niin sitten se ei ole niin sellainen pakollinen estojen laittaa. Tää on vaan siis heitetty tohon. Se pitäisi niinku asentaa, se tulee ihan tänne ylös asti. Tähän tulee sellaiset kultaiset listat vielä. Itse asiassa se varmaan tästä laitetaan parin viikon sisään. Tää nyt on ihan hölmön näköinen tällä hetkellä. But I'm from a city that's high school. I give them the cinema I go. Mut joo, vois nyt jatkaa matkaa tonne olohuoneeseen kautta keittiöön. Toi keittiö on niin paljon fiksumpi kuin mitä se oli tässä alkuperäisessä pohjassa. Et onneksi se siirrettiin, se ei kuulunut alkuperäiseen suunnitelmaan, mutta joo, mennään sitten chigasse. No niin, tervetuloa tänne olohuoneeseen kautta keittiöön. Siinä on joku rokka. Potkasin se tuonne alle. Eli tässä keittiössä tässä on tällainen saareke, jossa on tosi hyvin tätä kaappitilaa. Eli täällä on kaikki kuivaruuat ja sitten on kaikki lautaset, mutta mahtuu hyvin tähän. Itse asiassa mä kävin Aateran naapurin luona katsomassa ja sieltä tuli tää keittiöidea, koska se oli täällä paikalla. Mutta ne loppu tähän asti. Nää vaatit. Ja ne näytti vähän silleen nökötä, koska täällä on kuitenkin 4 metriä tää huonekorkeus. No nyt sitten tuonne ihan ylös saakka, että just yllän, että tuolin kanssa täytyy kyllä taiteilla täällä, että toi just tuot ylhäältä haluu ottaa jotain, mutta siellä onkin sellaista oikein, mitä nyt joka päivä tarvii. Ja tää keittiö tuli kalustetutusta, mutta sitten nämä tasot on itse tehty, koska siellä ei ollut tällaisia tasoja. Ja sit mä halusin myös, että niin keittiö ja vessa matchaa. Ja varmaan huomaatte, että nämä keittiön tasot on sama kuin vessan taso. Ja keittiön tää takaseinä on sama kuin sitten taas vessa ja eteinen kokonaisuudessaan. Niin mä halusin, että ne matchaa, jos olisi ottanut tasot ja tän onks toi väliseinän keittiöpakettiin, niin ei ole saanut samoja. Mut sit täällä on kans ihan täyskokoinen tiskikone. Ja tän kokoinen jakaa, kun ette kurkata tänne, se on tällä hetkellä. Siellä on viinit ja... Joo, viinit on. Joo.
tällä minä elän. Joo. Tällä on tavasti, joka on täydellä niin maastikoita ja sieniä. Itse poimittu molemmat. Ja tässä tää onkkari. Tää sohva on itse asiassa ihan Ikeasta. Mä en sano, että tästä ei tule Ikea-kotia, mutta siis mä tykästyin tähän sohvaan. Tällä hetkellä kyllä mä tietäisin erilaisen sohvan, mitä mä ottaisin, mutta silloin vuosi sitten, niin tää oli siinä tää kiva, että mä tykkään tästä. Mutta mitä mä haluaisin tehdä, niin haluaisin laittaa nää jalat vähän matalemmaksi, koska nämä paneelit näkyisi paremmin, koska minähän en heti jaksanut noita jalkoja laittaa, joten tämä sohva oli aika pitkään ilman jalkoja ja silloin se oli tosi paljon matalampi. Nämä paneelit näkyy niin kivasti sieltä takaa, niin mä olisin se, että täältä noin. Kattelen tolle, että kyllä ihan pieni siivu mertakin täältä. Nyt ei itse asiassa näy, kun on puuton kasvaa niin korkeiksi. Mutta, ja pelisiä toi ihanat kukkaset tänne. Se voi sanoa, että tää pyytää ja nämä tuolit, niin ne on veden kalustajalta ostettu. Mulla on kun on tää kultainen teema ja marmoriteema täällä, niin tää on edellisestä asunnosta. Mä ajattelin, että mä itse spreijaan sen kultaiseksi. Mä oon ostanut jopa ja maalin. Vastan se maali vuosi sitten. Mä en oo vieläkään saanut sitä aikaiseksi, koska se on kovin työmaa, kun pitäis lähteä täältä kaupungista pois. Jonnekin mennä voin spreijaa sen. Ja mä en oo saanut aikaiseksi. Sitten tässä on tämä telkkaripiste, miksi sitä voi kutsua. Tää on ihan sairaankilla tää lipasto ja siinä on itse siis laitettu noin huenledit, että niitä saa vaihteltua väriä. Ja itse asiassa tuo sovankialon huenledit ne päällä. Tuo lipasto on Trademaxit muistaakseni tilattu. Mua alussa vähän jännitti tässä se, että nyt kun tämän kohtaa tuli tää tarke, niin sitten kun tossa on oviaukko, että niin kun sohva ja telkkari ei pysty olla silleen linjassa, että mennään tähän silleen viistoon. Mut se ei ole ollut mikään ongelma, koska tää telkkari on vähän pinos tonne päin, niin oikeesti ei ole ollut mitään hätää senkaan. Täällä on makuuhuone kautta, piti olla ollut sellainen vaatetus, koska tähän piti tulla lasiovet. Ne ei oo nyt tällä hetkellä prioriteettilistalla ykkösenä. Joskus tulee, jos tulee, mutta on niin kiva näinkin. Ja nää vaatekaapit, niin nää on Ikeasta, mutta ne on Ikean keittiöosastolta, koska niitä Ikea on niitä, mitä osin jotain box-juttuja, niin niitä ei pysty muokkaamaan niin paljon, että esimerkiksi tähän ei olisi saanut tällaista leikkipistettä. Niin sitten sieltä sai ohjeistuksen, että kyllä keittiön kaapeista sen pystyy tehdä vaatevuoden ja se on ilmeisesti ihan semmi yleistäkin. Ja joo, nääkin on tällaiset pullon korkeet. Tarvii jotkut tikapuut, jos tuolta tarvii ottaa jotain, mutta jälkeen kaikkea sellaisia kauksia vaatteita. Ja tää meikkipistähän ei ole siis olleskaan valmis, että tähän tulee niinku alle tällainen vedettävä systeemi ja peili menee vaihtoon. Toi peili on edelliset omistajat jäänyt tänne. Mä haluan sellaisen ihan kokonaan, että sellaisen missä on raameja olleskaan. Mä oon ylpeä tästä mun taidosta, tuon itse laittanut, näin,
toimii. Mä oon ite totani laittanut nää valot tänne. Oikein silleen, että johdot menee tuolta niinku ylällä, että ne ei niinku roiku missään. Nää verhot, samat verhot, jotka on tuolla olohuoneessakin, niin nää on teetetty eurokankaalla. Kun täällä on niin korkea tää huonekorkeus, niin ei mitään normiverhoja pysty, että ne on niin pakko teettää. Ja tietysti mun remppaani yritti tehdä tosi tarkkaan budjettia, ja mä olin budjetoinnut verhot tyyliin 200-300 euroa, niin mä olin niin järkyttynyt, kuinka paljon verhot maksaa, jos ne käy teettämässä. Että siinä kyllä budjettipaukku oikein urakalla, mutta nää on kuitenkin tosi kivat. Pitää hyvää huolta, koska en enää halua teettää ikinä uusia verhoja. Tää asunto ei muuten löytynyt ihan saman tien. Et mä olin ehkä vuoden verran kattelu asuntoja ja puoli vuotta sit mä olin kattelu asuntoja silleen ihan joka ikinen päivä. Sitten yhdessä vaiheessa mulla tuli sellainen, että ei vitsi, että nyt olisi oikeasti kiva löytää jo se asunto, että on niin pitkään etsinyt. Ja mä olin tän asunnon niin kuin ilmoituksen käynyt katsoa monta kertaa. Siinä oli ihan älyttömän huonot kuvat, että se oli oikeasti jollain perunalla kuvattu se ilmoitus ja siinä ei ollut mitään välittäjää. Mä vaan luin siitä ilmoituksesta, kun ne ei näistä kuvista ottanut mitään selkoa, että huonekorkeus on iso ja ei ole missään katutasossa ja on isot ikkunat ja valonen. Ja sitten oli vaan se, että okei, no tuota vois käydä kattoa, et eihän siinä hävi mitään. Ja siis mulla tuli jo sellainen fiilis, kun mä kävelin tätä pelkkää katua pitkin. Ja kyllä se oli niinku sit ihan selkeä, että tää se on. Täältä vielä näette tämän kameran toisen puolen, eli selluhan se siellä, kuten aina. Ihanaa, nyt tehdään. Venla ja Sanna tulee tänne ja tehdään vähän tapasta ja viiniä ja pidetään tälle itseänsä. Nyt korkkasin lasin viiniä ihan sen kunniaksi, että sain tän vihdoin kuvattua. Ei vaan, tänne on tullut kavereita, niin mä jo vähän etuilen. Hei, kiitos kun olette katsonut tämän videon. Jääkää ehdottomasti seuraille tätä kanavaa, koska me pöytään noin kerran viikossa, tai jos ei ihan kerran viikossa, niin vähintään joka toinen viikko. Mun ja Fellun elämästä me tehdään My Day-tyylisiä videoita, joten tilaa tää kanava, tykkää tästä videosta. Jos sä haluat nähdä lisää sisustusaiheisia juttuja, niitä on tulossa. Ja on esimerkiksi just tilannut tänne mattoa ja muutaman uuden huonekalun. Ihania tauluja ja ajattelin sit vielä näyttää, kun toi vessa on ihan täysin valmis, niin siitäkin vähän matskua. Joten tykkää tästä, tilaa kanava ja me nähdään ensi videossa.